Eli nyt me lähdetään katsomaan läpi sitä, että siinä jo kesäisessä väliraportissa luki tällaisia toimenpideehdotuksia ja sitten siellä oli kehitysehdotuksia ja mä käyn nyt läpi vielä kertaan nämä toimenpideehdotukset, koska niiden toimenpideehdotuksen toimeenpanostahan siinä sitten käytännössä on kyse, kun tätä Hankola-hanketta lähdetään viemään eteenpäin. Nämä on jaoteltu tähän nyt kahdelle kalvolle niin, että meillä on valtiovarainministeriöitä koskevia yleisiä näitä valtion hankintatoimen ohjaukseen, osaamisen kehittämiseen ja toimeenpanoon liittyviä asioita ja sitten ministeriön hallinnonaloja koskevia, ministeriön hallinnonalojen omia hankintoja koskevia hankintatoimen ohjaukseen liittyviä asioita. Osasta Hannu puhui tuossa omassa puheenvuorossaan, mutta mä kertaan nyt vielä sen, että tarkoitus on, että vuosittain valtiovarainministeriö määrittää nämä yhteiset kehittämistavoitteet valtionhankintatoimelle, siis se mikä ylhäältä päin tulee. Tässä on hauska ollut kuunnella sitä, että kuinka esimerkiksi Kirsi puhuu siitä ministeriössä, nämä tavoitteet ja toiveet tuli alhaalta ylöspäin. Että annetaan tässä nyt teille vähän vinkkiä, että jos te haluatte, että hankintatointa jotenkin kehitetään, niin antakaa te myös palautetta VM:lle. Että siis tämä kehityssuunta ei ole pelkästään ylhäältä alaspäin, vaan voihan se tapahtua myös alhaalta toiveina ylöspäin, että se tulisi alaspäin sieltä. Tämä ohjauksen viestintä on asia, joka on tosiaan ollut haaste, että meillä on monessa paikassa tätä tietoa ja me edelleen työskennellään sen kanssa, että mistä tämä kaikki tieto voisi löytyä keskitetymmin yhteisestä paikasta. Tässä on puhuttu siitä, että tämä valtion hankintatoimen ja taloushallinnon välinen toimialojen yhteistyö näkyy monella eri tavalla. Sehän on kaikista haasteellisimmin näkynyt tässä valtion hankintatoimen järjestelmäkentässä. Valtion taloushallinnon ja hankintatoimen järjestelmiähän on vuosikaudet kehitetty siiloissa. Taloushallinto aloitti sieltä takapäästä. Aina ensin meni pankkiin ohjelma ja sitten tuli seuraava ohjelma. Ja nyt me ollaan siinä, että tällä hetkellä ollaan ottamassa käyttöön kilpailutusratkaisua, joka on siellä alkupäässä. Eli nämä järjestelmät ei ole keskustellut keskenään. Kaikki tietää, että tilhan jatkohan on jatkoajalla. Vuosenvaihteessa uusittiin tilhan kautta vielä 2 vuotta eteenpäin, ja tuossa tauolla joku kysyy, että no koska sitten asia ratkee, niin asiahan ratkee niin, että tällä hetkellä on käynnissä tämä Handa-niminen hanke, joka tuossa seuraavassa pallukassakin näkyy, eli IT-järjestelmien koordinointia, tilhan uudelleen kilpailuttamista, rondon uudelleen kilpailuttamista selvitellään, digitalisaatiomahdollisuuksia siihen ensin. Ja sitten se toinen asia tässä hankintatoimen ja taloushallinnon yhteistyössä on ollut tämä monessakin puheenvuorossa esille tullut sisäisen budjetoinnin ja hankintojen suunnittelun yhteen nivoaminen. Ja sitten jos se vielä saataisiin yhteen nivottu toiminnan ja talouden suunnittelu hankintojen suunnittelun kanssa, niin sitten me oltaisiin paljon pidemmällä. Alun perinhan me kuviteltiin tässä työssä me ratkaisevamme nämä kysymykset jo, mutta kaikkea ei pysty kerralla tekemään, elefanttikin syödään vaan pala kerrallaan. Konsernitoimijoiden verkostosta Hannu mainitsi, ja kun tätä on pikkuhiljaa tässä hankotyön aikana tuotu esille, että meillä on monta toimijaa, meillä on järjestelmäpuolella, meillä on yhteishankintapuolella, meillä on neuvontapuolella, ja nyt se on ihan konkreettisimmin tosiaan noussut tämän innovatiivisuuden osalta, kun siinä tuntuu olevan työryhmää jokaisen konsernitoimijan ja muun yhteisen valtion toimijan alaisuudessa käynnissä, selvitystä, opasta tehty, alustaa tehty ja muuta. Eli tässä varmaan tapahtuu tässä innovatiivisuudessa jotakin. Pienten yksiköiden hankintojen tuki on noussut esille siitä, kun me huomattiin näissä ihan siitä, kun lähdettiin katsomaan näitä rahatietoja ja yksiköitä. Harmi, että meillä ei ole kenenkään esityksessä nyt näkyvissä se, että kun meitä on alle 10 miljoonan, alle 100 miljoonan, yli 100 miljoonan ja yli sitten miljardin yksiköitä. Ja
mehän ei tiedetä yksiköiden lukumäärää, jotka tekee hankintoja valtiolla. Me ei tiedetä henkilöiden määrää valtiolla. Mutta ajatuksena on, että kun taas hankintalaki uusiutuu ja tulee uusia järjestelmiä, että miten mahdollistettaisiin tuki näille pienille yksiköille. Sitä koskeva selvitys on käynnistymässä sitten tästä, kun päästään toimeenpanovaiheeseen. Ja sitten osaamisen kehittämisen asiat. VM:lle tulee tämmöinen verkostotapaaminen asia ja sitten tarkoitus on koota ryhmä. Ohjausryhmä tai verkosto hankita osaamisen kehittämiseen, joka koordinoisi tätä sekä osaamista, koulutusta, asiantuntijapalveluita ja muuta siihen liittyvää asiaa. Ja sitten tosiaan tämä ammattitutkintoasia on noussut useampaan kertaan esille. Se on ollut aika jännä huomata, että hankintatoimen koulutusta Suomessa saa. Sitä tarjoaa yksityiset palveluntuottajat, sitä tarjoaa meidän konsernitoimija HAUS, sitä tarjotaan ammattikorkeakouluissa ja sitä tarjotaan myös yliopistotasolla. Asiasta tehtiin selvitys ja yritysten toimestakin tätä, kun asiaa selvitettiin, niin huomattiin, että korkeakouluissa tätä tarjottaisiin, mutta nuoret eivät ole riittävän kiinnostuneita hankintakoulutukseen lähtemisestä. Eli nyt siinä on myös tämmöinen niin kuin kysyntäongelma, joka sitten johtaa siihen, että ei ole tarjontaa, kun ei ole kysyntää. Sitä koulutusta tarjotaan ammattikorkeakouluissa, on Metropoliassa, on Turussa, Hämeenlinnassa, Jyväskylässä, Kajaanissa ja sitten Lappeenrannan yliopistossa on ollut tämä hankintatoimen johtamisen koulutusohjelma, mutta kun pitäisi saada enemmän opiskelijoita sinne, osin kantautunut myös viestiä siitä, että ammattikorkeakoulussa on ollut haasteita löytää opettajia, tai opettajia, jotka tuntevat julkisen sektorin hankintatoimintaa. Mutta nyt on tarkoitus käynnistää selvitys siitä, että miten voitaisiin tätä asiaa edistää, tätä koulutusta. Tyyppistä asiaa. Sitten tässä on muutaman kerran todettu tästä ohjauksen haasteista ja me ollaan Hannun kanssa, jos voi sanoa, että jostain, jos me ollaan väännetty kättä, niin me ollaan kauhean yksimielisiä oltu monesta asiasta, mutta yksi asia on ollut mullekin, vaikka olen koko työurani valtiolla toiminut, niin on ollut haasteellista ymmärtää se, että kuinka tämä ohjaus tapahtuu tässä organisaatiossa valtio. Ja me päädyttiin sitten tällaiseen sanamuotoon, että VM suostuu ohjaamaan ministeriöitä Hanko-hankkeen toimenpide-ehdotusten toimeenpanoon. Sallitko Hannu pienen tämmöisen hymyilevän kommentin tähän kohtaan? Eli te ette ohjaa toimeenpanoa, vaan te ohjaatte yksiköitä toimeenpanoon. Katsotaan sitten, saadaanko me tätä asiaa kevään aikana muutettua johonkin toiseen muotoon. Neuvottelukunta tätä seuraa ja verkostoja on sovittu, että niitä pidetään. Nyt sitten ilmeisesti tämä asia on hiukan helpompi ministeriöissä, mutta me ministeriöiden osaltakin ollaan sitten päätytty, jos aloitetaan tuolta alhaalta, että annetaan sitten se sama asia ministeriöille, että ministeriötkin ohjaavat hankintayksiköitään alaisia virastoja Hanko-hankkeen toimeenpanoon sekä tukevat sitä toimeenpanoa ja seuraavat sitä. Ja tämä on Kirsin puheenvuorosta oli hyvä todeta, että te olette päässeet niin paljon niin kuin lähemmäs näitä virastoja, että te olette sopineet näistä yhteisistä tulostavoitteista. Ja sitten on sovittu, että ministeriöt ohjaavat hallinnon alallaan tätä hankintatoimen kehittämissuunnitelma tai strategia-nimisen asiakirjan joko tekoa tai päivittämistä. 2001-2002 kaikki ministeriöt aikanaan laativat hankintastrategian opetus- ja kulttuuriministeriöitä lukuun ottamatta sekin pari vuotta myöhemmin sitten, kun ensin oli kaikille yhteinen koulutusohjelma ja yksi sitten tuli perässä, mutta kiri sinänsä niin kuin sen välimatkan, että ihan samantasoisen työhön päätyi.
Ja sitten ihan hyvä kommentti aikoinaan, kun tätä viimeisiä tekstejä tuossa Hanko-ryhmässä 28. päivä tammikuuta hierottiin, niin päädyttiin siihen, että se ei ole ministeriö, joka tekee sen hankintatoimen strategian tai kehittämissuunnitelman, jos siellä alhaalla on voimakkaita virastoja. Vaan voi sanoa, että ministeriö voi edellyttää, että se strategia tai kehittämissuunnitelma tehdään siellä virastotasolla, jos se varsinainen hankintatoiminta tapahtuu nimenomaan siellä virastotasolla. Ja sitten toivotaan, että kaikki nyt ottaisi tämän seurannan haltuunsa, VM seuraisi, ministeriöt seuraisivat ja virastot itse seuraisivat tätä hankintojen toteutumista, ja on siis tämä Netra-raportti yhtenä keinona siihen. Ja osaamisen kehittämistä, verkostotapaamista, ja tämmöinen asia nousi ihan tuossa viime vaiheessa esille, että hankintaosaamisen kehittäminen pitäisi nostaa mukaan kehityskeskusteluihin. Me ei nyt tässä, meillä on siellä semmoinen tavallaan pieni niin kuin malli jostain lomakkeesta. En tiedä, onko kiekujärjestelmässä tähän kehityskeskusteluihin joku malli. En tunne kiekua lainkaan. Se, että asia on jossain järjestelmässä, olkoon se siellä, eikä tämän keskusteluun tarvitse jonkun lomakkeen pohjalta lähteä liikkeelle. Mutta tarkoitus on, että me saataisiin nämä asiat nousemaan esille kehityskeskusteluissa, että tätä osaamista saataisiin kehitetty, että se tapahtuisi systemaattisemmin. Ja käytännössä nyt nämä toimenpideehdotukset sitten, niin kas kummaa. Laatikot on, mutta kuvat puuttuu. No, näinkin voi käydä. Ei se mitään. Eli mä kertaan tässä nyt vielä sitä hankintatoimen kehityspolkua. Eli me toivotaan nyt, että te kaikki olette löytäneet sen roolin jokaisessa yksikössä, että siellä on se vastuuhenkilö. Se on se, mistä se alkaa tämä työ. Sen jälkeen se vastuuhenkilö toivon mukaan koko ajan ryhmän tai sitten vaan omatoimisesti lähtee selvittämään, että mikä se hankintayksikön nykytila on. Nämä taustatiedot, spenditiedot, niin kuin tässä on käynyt esille näissä puheenvuoroissa, katsoo tätä organisaatiota, työnjakoa, toimintamalleja sen nykytila-analyysin perusteella. Hankintojen suunnittelun kehittäminen. Tässä on tullut kaksi hyvää mallia, poliisi ja tilastokeskus. Ei sen niin kovin monimutkainen sen asian tarvitse olla, kunhan lähdetään sitä systemaattisesti keräämään. Eli ei päädytä sitten lokamarraskuun vaihteessa siihen, että meillä yhtäkkiä kuitenkin on rahaa käyttämättä ja sitten alkaa ne hankintayksiköiden hullut päivät. Kategorisointi on tässä nyt aika pienellä, koska se on ihan sovittukin, että sen työn saa aloittaa myöhemmin. Se on nostettu esille aikaisemmin kehitysehdotuksena, mutta kun se oli ainoana kehitysehdotuksena jäämässä tähän Hanko-raporttiin, niin voisiko sanoa hiukan omavaltaisesti, siirsin sen sinne yhdeksi toimenpideehdotukseksi sitten. Sopimus- ja toimittajahallinnan kehittämisestä Mikko piti erittäin hyvän esityksen siitä, mitä kaikkea siinä ohjeessa on asioita nostettu esille. Mutta alkutyö on se, että teillä olisi tiedossa ne sopimukset, että ne olisi jossain muuallakin kuin tiedossa täällä päässä, että ne olisi jossain rekisterissä ja on se sitten mikä tahansa. Excelistä voi aloittaa ja vihostakin voi aloittaa, jos se on kattava. Ajantasainen. Ja mahdollisimman ajantasainen, se ei ole reaaliaikainen, kun se on mahdollisimman ajantasainen. Annettiin hiukan periksi siinä. Tiedetään, että Valtiontalouden tarkastusvirasto voi tulla teitä sitten katsomaan näiden Hanko-kommenttien perusteella, niin te pyritte siihen mahdollisimman ajantasaisuuteen. Ja sitten ottaa huomioon sitten teidän yksikössä näiden asioiden niin kuin seuranta, jatkuva seuranta. Niin kuin mä tuossa alussa totesin, niin ilmeisesti tämä taloudellinen tilanne vaikuttaa siihen, että toimittajilla on kaikki keinot käytössä. Vihapuheet somessa, kaikki pakolaiset ja kaikki muutkin vaikuttaa siihen, että on ollut aika ärhäköitä nuo toimittajat.
viime aikoina. Ne on jättäneet töitään tekemättä ja hintoja on nostettu, vaikka ei ole sovittu, tai laskutetaan siitä, mistä ei ole sovittu. Tämä määräraha-asia on mun mielestä se hankintaihmisen ensimmäinen asia. Sen täytyy koko ajan tietää, että onko rahaa olemassa vai ei. Ja kun se siihen kytkee vielä näiden tunnuslukujen seurannan ja tietää, kuinka paljon tilauksia on, kuinka paljon toimittajia on, niin se on jo valtavan iso työkalu sitten näiden asioiden eteenpäin viemiseen. Osaamisen kehittämisestä on puhuttu, kun tämä kaikki asia on osaamisen kehittämistä. Ja tässä nyt toistetaan tuo edellisellä kalvolla nostettu esille kehityskeskusteluasia. Ja verkostotapaamisia toivotaan, että niitä järjestettäisiin, koska se tieto on paljon hyödyllisempää kaverin kanssa vaihtaa hyviä kuulumisia ja kertoa, mitä on oppinut. Toinenkin saa siitä sen opin. Ja sitten muistutetaan myös siitä, että tämä osaamisen kehittäminen ei ole pelkästään sitä, että me käytäisiin koulutuksessa kurssilla. Sitä tapahtuu työssä. Ihan työssä, opitaan työssä, opitaan työkavereilta, sitä on työnohjauksen avulla saatavissa. Meillä on asiantuntijapalveluita saatavissa ja työkierto, mentorointi. Meillä on monta asiaa nostettu esille tuossa loppuraportissa niinä keinoina, joilla me voidaan sitä osaamista lisätä ja kehittää. Ja sitten täällä nyt sitten. Täällä ei lueta enää, että virasto ohjaa alaisiaan toimeenpanoon, vaan nyt me lähdetään sitten toivomaan sitä, että virastot tästä asiasta ottavat sitten kukin minkäkin osan tehtäväkseen. Nyt mä nostan esille, että tässä on pieniä haasteita, eli tässä on tullut esille se, että kilpailutusratkaisut tulee viemään aikaa teillä. Siellä on uuden hankintalain muutosten omaksuminen ja Tarjan kanssa tuossa vaihdoin muutama sana, että kun meidän postissa luki, että viikolla 13 menisi eduskuntaan, niin se oli 5 viikkoa vanha tieto. Niin mitä se sitten onkaan, että jos Tarja voit kommentoida ihan lyhyesti, että tuletko vaikka tähän sanomaan sen? Menee tuonne videoyhteyden päähän. Mä luulen, että tämä on asia, joka kiinnostaa kaikkia. Joo, kiitos. Ihan lyhyesti siis sen kommentoin Temin puolesta, siis Tarja Sinivuori-Bolt tuli nyt uudelleen sinne nauhalle. Niin asia on tällä hetkellä vielä poliittisessa harkinnassa. Et siellä ei ihan kaikkia asioita laista vielä lyöty lukkoon. Ja tämä tarkoittaa sitten tietysti sitä, että kun se saadaan takaisin tänne virkamiehille, niin siinä menee siinä viilaamisessa ja laintarkastuksessa varmaan semmoinen arviolta 2 kuukautta. Eli tästä johtuen ei pystynyt mitään semmoista tiettyä viikkoa sanomaan, koska se menisi eduskuntaan. Näin. Eli se ei ole siellä lain tarkastuksessa vielä? Ei. Ei. Et se on, sitä me olemme odottaneet kuin kuuta nousevaa. Niin. Kyllä. Eli tämä nyt tietää sitten teille sitä, että laki siirtyy varmaan kesälomien jälkeen, jolloin tarkoittaa sitä, että tehän pääsette hankotyöhön tänä keväänä. Otetaan laki myöhemmin ja lähdetään tähän työhön aikaisemmin. Kiekukäyttöönottoja on jo vielä muutamassa yksikössä, mutta vuodessahan on jo tavattu paljon tapahtunut. Se oli joku 35% kesällä ja nyt oli muistaakseni 80% jo kiekujärjestelmä käytössä. Ja sitten nämä hamakehittämistoimenpiteethan kulkee tässä rinnalla, ne ei sulje pois toisiaan, niin kuin te olette kuullut tätä sanaa, sopimuskohdistus, tilankäytön lisääminen, laskujen automaattikohdistus, tilientikoodin käyttöönotto, ne on kaikki sitä hamatyötä, ja sitten hamatyötä on myös se, että lähdetään kehittämään sitä sisäistä budjetointia niin, että ei ole välttämätöntä työterveyshuollon määrärahoja jakaa jokaiseen yksikköön, vaan ne voidaan pitää keskitetysti yhdessä paikassa, jolloin työterveyshuollon lasku tulee yhteen paikan kootusti, jolloin sen laskujen käsittelyprosessi nopeutuu.
Onhan meillä tosiaan, tässä tapahtuu sitten vielä erilaisia organisaatiomuutoksia, on taloushallinnon henkilöstöä koskevia muutoksia, että paljonhan tässä tapahtuu, että niinhän se on, että ei me voida pysäyttää tätä hankintamaailmaa Hankoa odottamaan, mutta me tehdään siinä sen rinnalla näitä töitä. Nyt mä haluan tuohon oikealle puolelle nostaa henkilön kommentin, joka ei ole tässä paikan päällä eikä ole hankintatoimen sinänsä niin kuin ihminen. Hän on Valtiokonttorin pääjohtaja ja hän kutsui ihmisiä Valtioexpoon nyt tänä keväänä. Mutta siellä nuo teemat on ihan samat asiat kuin hankintatoimen tai minkä asian tahansa osalta. Tuottavuuden jatkuva kehittäminen on juuri nyt erityisen tärkeä valtiolla, julkisella sektorilla ja se edellyttää hyvää muutosjohtajuutta, uuden oppimista, uudenlaista ajattelua, prosessien kehittämistä ja aivan uudenlaista yhteistyötä yli hallinnon alarajojen. Tämä pätee kaikki hankintatoimeen ihan suoraan. Eli nyt me ollaan siinä tilanteessa, että meidän tarvitsisi saada tämä muutos liikkeelle. Me tarvitaan siihen johtoa mukaan, johto sitoutumaan siihen. Yksi suuri haaste on se, että me saadaan ihmiset innostumaan ja motivoitumaan, mutta tässä on ollut hauska kuulla näitä puheenvuoroja, että ihmiset on sanonut, että me haluttiin lähteä tätä asiaa tekemään, tai että, niin kuin Kirsi sanoi, meidän alaiset yksiköt halusivat lähteä tätä asiaa viemään eteenpäin. Eli me kaivataan näitä innostuneita ihmisiä siihen mukaan. Työkalupakki on käytössä. Vaiheiden mukaan on helpompi mennä, mutta jos joku asia on valmis, saa toki hypätä eteenpäin. Et resurssejahan me tähän työhön sitten kaivataan. Tässä vielä toistetaan tämä vastuuhenkilökysely, oli ensimmäinen vaihe. Tänään ollaan täällä, koolla meitä on yli 120 henkeä ilmoittautunut ainakin. Toivon mukaan te järjestätte hallinnon aloilla näitä tilaisuuksia, kerrotte tästä asiasta. Ja sitten pieni porkkana on, että ensi vuonna ehkä saadaan sitten sellainen palkintojakoon. Luodaan sille säännöt ja etsitään hyviä Hanko-organisaatioita. Ryhmä oli sitä mieltä, että me oltaisiin valmiit kirjoittamaan artikkelikokoelma tästä aiheesta. Eli nämä esitykset, jotka tässä nyt tänään on kuultu, varmaan muodostaa hyvän pohjan sille, että kerrotaan siitä, mitä voidaan hankintatoimen kehittämisessä tehdä. Ja haetaan tämmöistä mahdollisuutta jakaa tätä tietoa esimerkiksi kerran kvartaaleittain tai mahdollisesti tiheämminkin, jos vaan innostusta löytyy. Nämä verkostotapaamiset on tässä nyt avainasiassa. Ja toki me ollaan sitten haettu sitä, että tällä koulutuspuolella, niin tässä on mainittu tämä HATI-koulutus, joka sitten jatkuu nimellä Hanko-koulutus syksyllä. Muukin koulutustarjonta on siellä olemassa ja sitten myös me Hanselissa mietitään tähän asiantuntijapalveluita ja ollaan valmiita lähteä tähän hankintatoimen kehittämisen asiantuntijapalveluja tarjoamaan teille ja varmaan myös Valtiokonttori jatkaa tämän HAMA-hankkeen osalta asiantuntijapalvelujen tarjoamisen. Hankintaportaaliin, siihen kilpailutusjärjestelmän portaaliin tulee Hanko-aineistoja ja me valtiovarainministeriön kanssa mietitään sitten vielä, että miten tämä saataisiin mahdollisimman helppoa ja luettavaan ja muuhun tämmöiseen muotoon. Hankintatoimen osaamiskartoitus ei tosiaan toteutunut tässä työssä, mutta tarpeen mukaan sitä asiaa mietitään sitten, että onko se tänä vai ensi vuonna, miten se toteutetaan. On olemassa tämmöinen itsearviointityökalu, Logi ry:n Best in Class. Näitä on muitakin näitä hankintatoimen kehittämisen työkaluja ja arviointityökaluja olemassa. Sen lisäksi sitten vielä, että tässä hankintatoimen selvitystyössä oleva kysymyspatteristo on käytössä. Eli se Hanko-valmennus on yksi mahdollisuus tähän asian eteenpäin viemiseen. Se syksyllä käynnistyy tässä muodossa, kun tässä on nyt, se on kolmiosaisena tänä keväänä, niin että siinä on nykytila-analyysi, ohjaus ja organisointi, ja ehkä tämä tilaamismoduuli muodostaa sen kolme osiota, ja suunnitteluja on pienemmässä roolissa, ja sitten jatkossa siihen tulee myös tuo sopimushallinta.
Et vastaavasti Hanselissa on meillä on nämä meidän kilpailutuskonsultit ja lakimiehet tarjoaa asiantuntijapalveluita, niin me ollaan nyt lähdössä sitten selvittämään myös sitä halukkuutta ja mahdollisuutta lähteä tiettyä asiaa käymään läpi virastokohtaisesti tai muulla tavoin antamaan tukea ja apua tähän kehitysasian eteenpäin viemiseen, eli tärkeintähän on selvittää tämä nykytila, analysoida sen nykytilan tulokset ja sen pohjalta miettiä nämä hankkeen jatkotoimenpiteet. Hankintojen ohjauksen, organisoinnin suunnittelun, kilpailutuksen suunnittelun, sopimus- ja toimittajahallinnan osalta. Kilpailutusjärjestelmä menee omana projektinaan ja sen ohjauslahan on näitä kilpailutuksen asiantuntijapalveluita meillä myös sit tosiaan tarjolla. Eli kaikestaan tähän pitäisi saada syntymään sellainen projekti, joka ottaisi tämän haltuun, lähtisi miettimään, mikä on se teidän tavoite. Multa on koko ajan kysytty, että kerro mulle, mikä on Hanko-hankkeen niin kuin sen jatkon tavoitteet. Jatkon tavoitteet määräytyy siitä, kun tiedetään, että missä ollaan tällä hetkellä. Eli me ei voida sanoa sille yksikölle, jolla on suunnittelujärjestelmä kunnossa, että laadi suunnittelujärjestelmä kuntoon, vaan se määräytyy sen pohjalta, että mikä asia siellä kaipaa tätä kehittämistä. Nykytila-analyysin perusteella mietitte nämä kehittämisen tavoitteet, organisoitte sen työn ja motivoitte niitä ihmisiä lähtemään mukaan ja saatte viestinnällä kerrottua sitten ja seuraatte sitä. Tässä nyt, kun oma aikani alkaa lähestyä loppuun, niin tässä on muutama samantyyppinen kommentti kuin tuossa Mikan ja Annen puheenvuorossa oli. Eli muutamalla niin kuin lukutietojen analysoinnilla ja yhteenvedolla päästään siihen tietoon kiinni, jonka pohjaa sitten siihen, että mihin suuntaan lähdetään viemään. Keskitetäänkö hankintoja? Siirretäänkö varoja, kohdennetaan jonnekin muualle, toimittajamäärän vähentämistä tai tämän tyyppisiä asioita. Mulla on aina välillä herätetty kysymys siitä, että onko tätä pakko tehdä, ja mä toivon, että täällä salissa mukana olijat ovat näitä uteliaita, innostuneita asian eteenpäin viejiä, tai ne, jotka lähtee toisen kaverin mukana tekemään sitä verkostossa yhteistyössä. Ja mä toivon sitten, että ne, jotka ei ole ihan vielä valmiita tai jotenkin kyseenalaistavat tämän asian, me tehdään teille lisää perusteluja, me houkutellaan teitä palkinnolla tähän mukaan. Ja sitten mä tiedän, että ne, jotka ei tähän lähde mukaan, niin teitä sitten odottaa mahdollisesti VTV:n tarkastus tai joku muu seuranta. Ja saattaa siellä sitten joku säästöpakkokin tulla, että valitkaa roolinne, millä tavalla te tässä etenette. Emme voi teitä pakottaa tätä asiaa omaksumaan, mutta jos te olette halukkaita, niin toivomme, että te halukkaat lähdette innolla mukaan. Ja ne, jotka eivät ole lähteneet vielä ihan innolla mukaan, niin näkevät, että tästä asiasta on hyötyä. Hankintalaki ei, siihen ei vieläkään taida tulla kirjattu, että teidän on pakko toteuttaa Hanko-toimenpideehdotukset. Eli edessä on loikka tai hyppy, muutosloikasta puhutaan, digiloikasta, hallitus puhuu ketteryydestä, kokeilukulttuurista, innovatiivisuudesta, kaikesta tämän tyyppisestä, eli eteenpäin on mentävä tavalla tai toisella hyppien perässä raahautuen, mutta eturivissä olijoita kannustetaan sillä, että on mukava olla asioita eteenpäin viemässä. Näihin puheisiin tavataanko ensi vuonna jakamassa mahdollisesti tästä asiasta palkintoa. Toivomme, että mahdollisimman moni olisi ensi vuonna täällä mukana. Liisalle saa taputtaa. Asetetaan sinne. Mä en mä tonne.